Ja lähdemme tästä kaapelitehtaalta nyt Hartwall Areenalle, missä pistän itseni maalin suulle ja otetaan muutamat laukaukset vastaan. Lähden toista liikkeelle. Vielä te kerkeette vaihtaa paikkaa. Niin. Onko sä? Miten tää tulee? Mutta toisaalta ihan hyvä näkee, että sä et ole tämmösiä käyttänyt paljon. Tulee näin päin. Sitten äsken Markus Ketterärin kanssa nämä maalivahdisuojat päälle. Ja täytyy sanoa, että nyt kyllä tuli vatsapohjalle semmonen perhospesä sinne, että kohta se oikeasti pitäisi mennä tonne maalille torjumaan niitä rankkareita. No niin, eli nyt tultiin sitten tuolta Jokereiden maalilta ja täytyy kyllä sanoa, että hiki siinä tuli, että oli kyllä kovaa hommaa. Propsit kaikille maalivahdeille, ketkä työkseen tekee, että kyllä tuntuu, että jalka ja selkä ja polvet on ihan lopussa. Mutta jotain positiivista tästä jää käteen se, että sain mun vedon voitettua, eli ei tarvitse tehdä kotitöitä. Yes. Ja nyt sitten tiedän, miltä tuntuu olla maalissa, ja se on todella raskasta.